Yhdenvertaisuutta tulee edistää, koska yhdenvertaisuus on perusoikeus. Työnantajaa koskeva yhdenvertaisuuden edistämisvelvoite tuli yhdenvertaisuuslakiin vuonna 2015. Lakia on sittemmin uudistettu vuonna 2023. Meillä on 2 lakia koskien yhdenvertaisuutta ja syrjimättömyyttä: yhdenvertaisuuslaki ja tasa-arvolaki. Tasa-arvon edistämisestä ja tasa-arvosuunnittelusta säädetään tasa-arvolaissa. Sen lisäksi, että yhdenvertaisuutta tulee edistää laissa olevan velvoitteen perusteella, edistää se myös yhdenvertaista työelämää ja työkulttuuria. Yhdenvertaisuutta voi edistää työpaikalla hyvin monella tavalla. Konkreettinen väline yhdenvertaisuuden edistämiseen on yhdenvertaisuussuunnittelu. Työnantajalla, jonka palveluksessa on säännöllisesti vähintään 30 henkilöä, on velvollisuus laatia yhdenvertaisuussuunnitelma. Mutta kannustamme myös pienempiä yhteisöjä edistämään yhdenvertaisuutta suunnittelulla. Työnantajan lisäksi laki velvoittaa varhaiskasvatuksen järjestäjää ja palveluntuottajaa, koulutuksen järjestäjää ja viranomaista edistämään yhdenvertaisuutta suunnittelulla. Hyvä yhdenvertaisuussuunnitelma perustuu siihen, että siihen sitoudutaan organisaation johdossa. Se rakentuu niin, että henkilöstöä osallistetaan suunnittelun kaikissa vaiheissa. On tärkeää saada suunnitteluun mukaan monipuolisia näkökulmia. Yhdenvertaisuuden arviointi luo pohjan yhdenvertaisuussuunnittelulle. Arvioinnissa voi hyödyntää erilaisia kyselyitä esimerkiksi henkilöstölle tai asiakkaille. Arviointi mahdollistaa sen, että suunnitelma liittyy aidosti organisaation toimintaan ja niihin tarpeisiin, mitä organisaatiolla on. Eli ei tehdä niitä suunnitelmia sinne pöytälaatikkoon, vaan se suunnittelu liittyy aidosti organisaation arkeen. Työnantajan yhdenvertaisuussuunnitelman tulee sisältää johtopäätökset, joihin yhdenvertaisuuden arvioinnin perusteella päädytään. Kun suunnitelma on valmis, on tärkeää, että sitä viestitään avoimesti ja selkeästi. Myös seuranta on tärkeää. Mitä suunnitelmasta seurasi, ketkä ovat vastuuhenkilöitä ja tarvitseeko jotain muuttaa. On hyvä tietää, että yhdenvertaisuuslakia valvovat yhdenvertaisuusvaltuutettu, työsuojeluviranomaiset ja yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolautakunta. Työelämässä yhdenvertaisuuslakia valvovat yhdenvertaisuusvaltuutettu ja työsuojeluviranomaiset. Yhdenvertaisuuden arvioinnissa tulee kiinnittää huomiota syrjintäperusteisiin, kuten ikään, alkuperään ja uskontoon. Työpaikan lisäksi yhdenvertaisuutta tulee arvioida työhönoton näkökulmasta. Työhönoton osalta voidaan pohtia esimerkiksi, missä avoimista työpaikoista viestitään, onko työpaikkailmoituksessa esteettömyystiedot ja onko kotimaisten kielten osaaminen miten tärkeää juuri kyseisen työtehtävän kannalta. Työnantajan kannalta 5 tärkeää asiaa olisivat: kiinnitä huomiota työhönoton käytäntöihin. Osallista henkilöstöä suunnittelun kaikissa vaiheissa. Muista ottaa huomioon myös sellaiset henkilöön liittyvät asiat, jotka eivät juuri nyt ole työpaikan kannalta ajankohtaisia. Esimerkkinä esteettömyys, vaikka se ei juuri nyt koskisi ketään henkilöä suoraan. Tai kielitietoinen työote. Viesti yhdenvertaisuussuunnitelmasta avoimesti. Ja viimeisenä, muista seurata suunnitelman toteutumista. Yhdenvertainen ja syrjimätön työelämä on kaikkien asia.